Hyvää helmikuun ensimmäistä päivää Squash-liiton uudelta toimistolta Valimotie 10 Pitäjänmäeltä. Itse asiassa tämä paikka, missä nyt olen, niin ei ole toimisto, vaan tämä on pieni vihreä neuvotteluhuone mallia H5.032. Joka tapauksessa täällä ollaan tällä hetkellä, ollaan muutettu. Uudet osoitteet pitäisi olla päivittynyt mahdollisimman moneen paikkaan squash.fi:ssä, jos ne ei ole, niin ilmoittakaa heti. Mennään asiaan. Mä ajattelin puhua muutamista ihan yleisistä asioista tällä kertaa. En ottaa mitään yhtä tiettyä aihetta. Toi muutto tuossa oikeastaan käsiteltiinkin jo. Subcourt Finnish Open on parhaillaan käynnissä Mikkelissä, taitaa ensimmäisen kierroksen ottelut olla just käynnissä alkaneet, mutta ei mennä siihenkään sen syvemmin. Toivottavasti katsotte niitäkin vähintään internetistä, menkää paikan päälle, jos pääsette. Mut löytää sieltä perjantaista sunnuntaihin. Muutamia ihan yksittäisiä asioita tosiaan. Otetaan ensimmäistä kertaa, puhutaan varmaan taloudesta. Näissä videoblogeissa liiton tilinpäätös on tilintarkastusta vailla valmis. Meidän viime vuosi oli hyvä. Me tehtiin jonkin verran ylijäämäinen tulos. Ei tarkoita sitä, että voidaan lähteä champagnekauppaan ja sylkeä kattoon. Päinvastoin oikeastaan me ollaan budjetoitu tämä vuosi miinukselle jonkun verran tietyistä syistä. Lisäksi meidän tulorahoitus on edelleen hämärän peitossa. OKM:n tukipäätös on luvattu ensi viikolle, mikä on sinänsä hyvä, koska viime vuonna se tuli vasta maaliskuussa. Se, että minkälainen tulos sieltä tulee, niin katsotaan. Jos sieltä tulee se, mitä me ollaan budjetoitu, niin sitten mennään eteenpäin budjetin mukaisesti. Jos sieltä tulee jotain muuta, niin sitten katsotaan, mitä tehdään. Jos sieltä ei tule niin paljon kuin me ollaan budjetoitu, niin sitten pitää alkaa katsoa uudestaan, että mitä tehdään, ja varsinkin tuolla menopuolella. Lisäksi meillä on aika aggressiivinen varainhankinta budjetoitu meidän tämän vuoden budjettiin. Sitä me tullaan tekemään aika paljon tässä nyt ja hyvin aktiivisesti, tai sanotaanko, että meidän on pakko tehdä sitä. Mennään strategian oikeastaan ensimmäiseen kohtaan, seuroihin ja halleihin sen jälkeen. Eli kaikilta seuroilta on saatu vuosi-ilmoitus, kiitos siitä. Me tultiin tänä vuonna, tai oikeastaan viime vuoden loppuun mennessä, niin me tultiin noin 6% seurojen jäsenmäärässä yhteensä alas. Sehän on tietysti hyvä uutinen. Se on enemmän kuin minä vuonna tässä 5 vuoden sisällä. Eli me ollaan hävitty jäseniä. Vähän mielenkiintoisen siitä tekee se, että me ollaan hävitty etenkin miesjäseniä, aikuisia miehiä paljon. Ilahduttavaa on se, että meillä on enemmän tyttöjä ja enemmän naisjäseniä kuin viime vuonna tai toissa vuonna. Ja se on hieno juttu. Ja ne on ihan semmoisia suhteellisen isoja muutoksia siihen, mitä meillä oli. On tosi hyvä. Mutta joka tapauksessa me tultiin tosiaan alas. Meidän tavoite ehdottomasti on mennä tänä vuonna, tämän vuoden viimeiseen päivään mennessä ylös. Mennään valmennustoimintaan. Yksi ihan pieni asia siitä onkin tullut seuroille sähköpostia, toivottavasti kaikki on saanut sen, eli tästä alueleirityksestä. Liitto tukee seuraa tai tahoa, joka järjestää alueleirin. Siinä on muutama kriteeri. Osanottajia pitää olla 3 eri seurasta. Ja vähintään puolet pitää olla alle 13-vuotiaita. Tämä istuu meidän strategiaan hyvin, koska meidän on pakko panostaa sinne nuorempiin. Toivottavasti te olette miettinyt siellä seuroissa tätä mahdollisuutta, ja tosiaan liitto tukee sitä 120 eurolla per päivä tämmöistä toimintaa. Vielä kilpailuista, pari sanaa tulevista eliittikisoista.
Maaliskuun alussa kisataan Kivenlahdessa. Ensimmäistä kertaa eliittikisaa. Ja en muista milloin Kivenlahdessa on ihan normaalia kansallista kisaakaan järjestetty. Siitä on kuitenkin aikaa. Mutta tosiaan Kivenlahden kutsu on nyt verkossa ja ilmoittautuminen auki. Samoin kauden neljäs eliittikisa, eli Seinäjoen kisa on huhtikuun alussa. Ja mä ajattelin, että järjestetään siellä Seinäjoella jonkinlainen virallinen tai epävirallinen, en ole vielä päättänyt, seuratapaaminen, no, että se voisi ajaa hyvin ton asian. Seurat pääsisi vähän kyselemään, mitä liitossa tapahtuu, ja mä yritän parhaani mukaan vastailla kysymyksiin. Siinä kaikki tällä kertaa. Jos teille tulee kysymyksiä, niin laittakaa sähköpostia, laittakaa viestiä, soittakaa, laittakaa videotervehdys, jos haluatte. Kaikki keinot on sallittu ja me yritetään vastailla teidän kysymyksiin parhaan tietomme ja taitomme mukaan. Jos ei muuta, niin toivottavasti nähdään nyt perjantaina tai viikonlopun aikana Mikkelissä. Kiirettä pitää senkin jälkeen. Me ollaan Ruotsissa seuraava viikonloppu, UCS Suoskapissa. Meillä on Pohjoismaiden kokous siellä. Ja sitten SM-kisoissa viimeistään toivottavasti mahdollisimman monia nähdään. Niin ei muuta kuin heippa!